Our dear friends, very good evening from Finland. Rakkaat ystävämme, oikein ihanaa iltaa kaikille. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and be warmly welcomed into our meditation work. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän mietiskelytyömme. Let us start again by D.K. From the book Dina 2, from page 277 that I have been quoting many times. Aloitamme taas tuosta oppiluus uudella ajalla toisesta osasta sivulta 277, josta yleensäkin olen monta kertaa jo viitannut. The disciples of the world are the intermediaries between the hierarchy and the humanity. Maailman oppilaat ovat välittäjiä hierarkian ja ihmiskunnan välillä. The demand which the working disciples in the world make on behalf of humanity, that brings about the needed change. Vaatimus, jonka maailmassa työtä tekevät oppilaat esittävät ihmiskunnan puolesta, se tuo tarvittavat muutokset. So we start from that basic idea, what is our responsibility. Ja aloitamme tuosta perusajatuksesta, mikä on sitten meidän vastuumme. Yesterday we were talking about the meeting in London. Eilen puhuimme tuosta konferenssista tai kokouksesta Lontoossa. And the world eye is now upon Syria. Ja maailman silmä on nyt keskittäytynyt Syyriaan. United Nations Special Envoy to Syria and mediator of Geneva Peace Talks is Staffan de Mistura. YK:n erityislähettiläs, Syyrian erityislähettiläs ja välittäjä Geneven rauhanneuvotteluissa on Staffan Mistura. So I was just reading something about he has been essentializing the things what was happening there in Geneva. Hän on pistänyt muutamat ydinasiat kompaktiin tietopakettiin, jossa hän käsittelee sitä, mitä tapahtui nyt tuolla Genevessä. He had to put on pause for the peace negotiations because of these two groups are so far from each other and there seems to be some kind of unwillingness. Hän laittoi tuon kokouksen ikään kuin hyllylle vähäksi aikaa, koska nämä osapuolet eivät näyttäneet haluavan täydellisesti tai jollakin lailla harovat vastaan. The meeting, the negotiations has been postponed until the 5th of February. Tämä kokous on siirretty tuohon 25. päivä helmikuuta sinne asti. There seemed to be that the Syrian government is saying that because of some procedure problems, they are not willing to meet face to face the opposition because the United Nations envoy has been saying that the humanitarian needs has to be solved first. Näyttää siltä, että Syyrian hallitus ei ole halukas menemään eteenpäin. He haluavat pitää jonkinlaisia tällaisia virallisiin asioihin liittyviä asioita syynä, minkä takia ei voida mennä eteenpäin, mutta sitten lähettiläs on sitä mieltä, että ensimmäisenä täytyy nämä Syyrian humanitaariset asiat käydä läpi. So there are many difficulties at the moment. Ja todellakin tällä hetkellä on hyvin monia vaikeuksia.
we need to give our inner support for the envoy and also for all of these tries that these negotiations would go further and also that there would come some results out of that. Meidän täytyy antaa sisäinen tukemme, että nämä neuvottelut menisivät eteenpäin ja että niistä saataisiin vielä jonkunlaisia tuloksia. So once again there is the Syria's president Bashar al-Assad and the government and then eli siis tässä on Syyrian presidentti Bashar al-Assad ja sitten tuo opposition puhemies Salim al-Muslet and then the opposition's spokesman Salim al-Muslet. And they have been also hinting that these negotiations have not started, but the envoy is very firm that yes, the talks have been beginning. It's only that there has to be some things talked separately before they come on the same table. Nämä osapuolet ovat olleet sitä mieltä, että neuvottelut eivät ole alkaneet, mutta tuo YK:n lähettiläs pitää tiukkaa linjaa ja hän on sanonut, että kyllä neuvottelut ovat alkaneet. Nyt vain täytyy pitää erikseen muutama neuvottelu ennen kuin palataan yhteiseen pöytään. Yesterday there was in London this big meeting of 70 different countries and delegates. Eilen oli 70 maan erityiskokous ja delegaatioiden kokous Lontoossa, and the question was to raise money for this situation. Ja tuo asia oli kerätä rahaa tähän hirvittävään tilanteeseen. So it was coming up to $11 billion for Syrian humanitarian needs. Tämä kokous sai aikaiseksi $11 miljardia Syyrian humanitaariseen apuun. It's divided the way that 6 billion is used this year and during the coming 4 years 5 billion. Ja 6 miljardia käytetään tänä vuonna ja sitten tulevien 4 vuoden aikana 5 miljardia. Then Turkey has had this talk, what I was referring yesterday, about these refugees going already nearing to Turkey border, about 60 to 70,000. And also there is in that city Aleppo that we were talking about yesterday, there are already about 300,000 people ready to leave Aleppo. Tuon Turkin raja lähestyy siis 6-70 000 pakolaista ja siellä on jopa odotettavissa, että tuo 300 000 aleppolaista, jossa näitä pommituksia tällä hetkellä on, lähtevät liikkeelle. So this is really the whole world emergency. Ja tämä on koko maailman sisäinen hätäkysymys. I am just showing few living images of these thousands of immigrants all over the places. Näytän muutamia kuvia näistä pakolaisista, joita on sitten siellä ja täällä ympäri maailmaa. This is about these 12,000 refugees in Australia. Ja tässä on 12 000 pakolaisen leiri Australiassa, and you see the camp behind. Ja tuo leiri näkyy tuolla takana. So this is Hungary, and these are mostly from Europe, and this is the
living moment that we are living here in Europe. Ja tämä on tätä elävää hetkeä, jota me elämme Euroopassa. Unkarista, Hungary, Sloveniasta, Serbiasta. Then also wherever there are this kind of fences, poor people try to escape underneath the borders. Ja missä on tällaisia rajoja, niin nämä ihmisraukot yrittävät sitten tulla rajojen alta. And this is between Hungary and Serbia. Also very touching happenings are happening there on the borders, and when we can just imagine the little children who really do not have any idea what is going on. Ja noilla rajoilla sitten tapahtuu näitä hyvin koskettavia tilanteita, joissa nuo pikkulapset ei millään lailla voi ymmärtää, että mikä ihme on menossa. These situations in camps, this is from Iraq, nämä tilanteet näillä leireillä, ja tämä on Irakista, is very alarming because of all the sanitary problems and cleanliness and all kinds of confusion, chaos, and also how to get food. Ja nämä tilanteet näillä leireillä on siinä mielessä hirvittäviä, että kaikenlainen hyvinvointi, ruoan ja terveyden suhteen sekä sitten nämä puhtauskysymykset ovat suuri ongelmakysymys. This picture is the camp in Jordan, ja tämä on sitten Jordaniassa oleva leiri, and you can see there are hundreds of thousands, ja näemme kuinka siellä on satoja tuhansia. People would do whatever that they could get some peace for them. So this Syrian civil war has been causing millions of people to flee, and it has been creating a historic crisis. Ja tämä tilanne Syyrian sisällissodasta on saanut sen aikaiseksi, että miljoonat ihmiset yrittävät löytää paikkansa, ja se tuo historiallisen kriisin. So in Syria, as said, these hundreds of thousands people are moving. Kuten sanottu, Syyriassa liikkuu nyt satoja tuhansia ihmisiä. And the only way for them is first to walk. Ja ensimmäinen asia on, mitä he voivat tehdä, on kävellä. The situation of women and children is the worst. Naisten ja lasten tilanne on pahin. There is one Syrian woman in Turkey. She told, "Nobody protects me. I was harassed constantly. 3 men tried to pull me into the car. They grabbed my arms, I screamed. The people on the sidewalks didn't do anything. They did nothing. I want to leave this place. Can you help me? Where can I go?" Tässä yksi tarina Turkista syyrialaisen naisen näkemänä. Kukaan ei suojele minua. Joka paikassa käydään minun käsiksi. 3 miestä yrittivät kiskoa minut autoon. He tarttuivat käsiini, kiljuin, mutta ihmiset vierelläni eivät tehneet mitään. He eivät tehneet mitään. Minä haluan lähteä tästä paikasta. Kuka voi minua auttaa? Mihin voin mennä? And here we see the face of the real refugee. Ja tässä me näemme todellisen pakolaisen kasvot. The father who tries to carry his little kids. Isä, joka yrittää kantaa 2 pientä lastaan. But then it has this horrible sidetrack, mutta tässä tapahtuu tämä hirvittävä toinen asia.
because there are also those refugees who are now hiding, or who are not refugees, they are hiding behind these masses which are now moving. Nämä, jotka pakoilevat näiden suurten massojen sisään. That is a typical problem. I'm showing a few photos here from Finland because this is the thing what we are facing, especially here in the north, because we are further, much more kilometers between the places, so we are getting here a lot of men, so-called refugees. And if you look the faces and you compare this real refugee, you see that there is something else as well going on, and that is caring people. Ja kun te katsotte näitä kasvoja verrattuna sitten tuohon edelliseen todelliseen pakolaiseen, niin jotakin on menossa. That's why then the local people here in Europe has started to protest. Ja nyt paikalliset ihmiset ovat alkaneet protestoida Euroopassa more and more. And this is very near to be snapped. Ja tämä tilanne on kohta räjähtämässä todellakin käsiin. When we think that there are still coming more and more people and this chaos is all over expanded, ja kun tämä kaoottisuus koko ajan vain kasvaa, we know that we cannot solve this without the higher help. Me näemme sen, että tätä tilannetta ei voi ratkaista ilman korkeampaa apua. This is in Finnish, I'm sorry about it. Tämä on suomeksi, mutta ja englanninkielisille olen pahoillani siitä. And this is not even the last one. Ja tämä ei ole vieläkään viimeisin tilanne. But this situation is showing the numbers in the end of 2014, how many millions of people already from all of those countries were fleeing out. Me näemme, että kuinka monta noista maista jo lähti pakoon, kuinka monta miljoonaa. And it is over 1 year ago, ja tämä kuva on yli vuoden takaa. This is also showing an amazing thing. This is showing how many refugees have been taken by the neighboring countries of Syria, and we have to note that Saudi Arabia has been taking 0. Tämä on myös ihmeellinen tilastokuva siitä, että kuinka paljon näitä pakolaisia on otettu eri maihin, Syyrian naapurimaihin, ja näemme, että Saudi-Arabia ei ole ottanut yhtään. So this situation is also telling about the human selfishness. Ja tämä tilanne kertoo myös ihmisen ja ihmiskunnan itsekkyydestä. It is a fact. Se on tosiasia that we could solve these problems. On tosiasia, että me voisimme ratkaista nämä asiat. But because it has been now growing so vast that I think that there is no one on earth, on human level living, that who could really know what to do. En usko, että on ketään ihmistä, joka pystyisi sanomaan, mitä tulisi tehdä. So I think it is the higher intervention is the only thing, that something above have to be sended. Olen sitä mieltä, jotakin korkeammalta pitää tulla ja korkeampi väliintulo pitää tapahtua. As we know that humanity has been also so far being brave, olemme nähneet, että ihmiskunta tähän mennessä on ollut rohkea. When we think about the time of the birth of Christ, kun ajattelemme Kristuksen syntymän aikaa. And what we were reading in the beginning, how TK tells about
that the demand has to come from the disciples. Ja jos vielä katsomme sitä, että mitä DK sanoi, että tuon vaatimuksen tulee tulla oppilaista. Let us now align with the mission of Jesus, who is in Syrian body at this time. Virittäytykäämme nyt Jeesuksen, joka on syyrialaisessa kehossa tällä hetkellä. And to the work that he tries to do, ja tuohon työhön, mitä hän pyrkii tekemään. And let us now start our work in meditation work, ja aloittakaamme tuo meidän henkinen sisäinen mietiskelytyömme. Aligning with the forces of light, virittäytyen valon voimiin and the army of the Christ, ja Kristuksen armeijaan. Let us align very strongly with our group members who are now meditating together. Virittäytykäämme hyvin vahvasti ryhmämme jäsenien, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. And our triangles or triangle, and if you have many of them, see them in rapid sequence. Ja sitten kolmiomme tai kolmioihimme. Ja jos niitä on monta, näen ne nopeassa rytmissä. Let us visualize that we are forming a spiritual unit of service. Visualisoikaamme, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. We visualize a triangle between interrelated hierarchy, the new group of our servers, and the men and women of goodwill. Visualisoimme kolmion, joka muodostuu yhdistyneestä hierarkiasta, uudesta maailmanpalvelijoiden ryhmästä ja hyvän tahdon naisista ja miehistä. See yourself being a part of that triangle. Näe itsesi olevan osa tätä kolmiota. Let us see the active triangle around the Christ. Näet aktiivinen kolmio Kristuksen ympärillä, which is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace, and the Lord Buddha, joka muodostuu synteesin avataarasta, rauhan hengestä ja Herra Buddhasta. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus on luvannut, jos kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimeesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us welcome his presence.
Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to his vibrations. Vastatkaamme hänen värähtelyihinsä. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin? In Christ everything is new. Kristuksessa on kaikki uutta. In united aspiration, we prepare the way and follow him. Yhdistyneessä pyrkimyksessä me valmistamme tietä ja seuraamme häntä. In united sacrifice, we leave the personality wheel behind. Yhdistyneessä uhrauksessa me jätämme taaksemme persoonallisen tahtomme. And we'll ask ja pyydämme. I know, O Lord of life and love, about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämän ja rakkauden Herra, tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella, niin että myös minä rakastaisin ja antaisin. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us invoke the spirit of peace. Kutsukaamme rauhan henkeä. We invoke the spirit of peace, who dwells within Shambhala. Me kutsumme rauhan henkeä, joka Shambhalassa asuu. Who brings equilibrium, joka tuo tasapainon. Who restores peace to all mankind, joka palauttaa takaisin ihmiskunnan rauhan. Let us invoke together. Kutsukaamme nyt yhdessä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle.
Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksi anto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Let us now align with our world center that we are related to. Virittäytykäämme nyt Geneven planetaariseen keskukseen. And keep your focus in there, but see the connectiveness between the world centers. Ylläpidä keskuksesi keskittäytymisi Genevessä, mutta näe kuitenkin kaikkien planetaaristen keskusten olevan yhteydessä toisiinsa. And from there, let us align with Syria. Ja siitä käsin virittäytykäämme Syyriaan. Visualize how we all, whomever works for the world peace at the moment, we are standing around Syria. Näen nyt kuka tahansa, joka työskentelee Syyrian ja rauhan puolesta, on Syyrian ympärillä. And let us meditate the 4 freedoms. Ja mietiskelkäämme 4 vapautta. Let us demand these freedoms. Vaatikaamme näitä vapauksia. In the future days, which we seek to make secure, we look forward to a world founded upon 4 essential human freedoms. Tulevaisuudessa, jonka pyrimme tekemään turvalliseksi, odotamme, että maailma on perustettu 4 olennaisen inhimillisen vapauden pohjalle. The first is freedom of speech and expression everywhere in the world. Ensimmäinen on puheen ja ilmaisun vapaus kaikkialla maailmassa. The second is freedom of every person to worship God in his own way, everywhere in the world. Toinen on jokaisen ihmisen vapaus palvella Jumalaa omalla tavallaan, kaikkialla maailmassa. The third is freedom from want, which translated into world terms means economic understandings which will secure to every nation a healthy peacetime life for its inhabitants everywhere in the world. Kolmas on vapaus puutteesta, joka tarkoittaa maailman kielelle käännettynä taloudellista ymmärrystä, joka takaa jokaiselle kansalle terveen rauhan ajan elämän sen asukkaille, kaikkialla maailmassa.
The fourth is freedom from fear, which translated into world terms means a worldwide reduction of armaments to such a point and in such a thorough fashion that no nation will be in a position to commit an act of physical aggression against any neighbor, anywhere in the world. Neljäs on vapaus pelosta, joka maailman kielelle käännettynä tarkoittaa maailmanlaajuista aseistuksen vähentämistä sellaiseen pisteeseen ja niin perusteellisesti, että mikään kansa ei ole siinä asemassa, että tekee fyysisen hyökkäyksen ketään naapuriaan vastaan. Missään maailmassa. Franklin D. Roosevelt. Let us stand for these four freedoms. Seisokaamme noiden 4 vapauden puolesta. And we demand these 4 freedoms on behalf of humanity. Ihmiskunnan puolesta me vaadimme nämä 4 vapautta. See occultly that to happen. Näe okkultisesti sen tapahtuvan. We align with the mission of the Master Jesus. Virittäytykäämme Mestari Jeesuksen missioon. And with the soul of Syria. Ja Syyrian sieluun. In the name of the Christ and on behalf of humanity, we ask help and support for the nation of Syria. Kristuksen nimeen ihmiskunnan puolesta me pyydämme apua ja tukea Syyrian kansalle. We ask help and support for the peace negotiations. Me pyydämme apua ja tukea rauhanneuvotteluille. And let us now work in our own words. Ja työskennelkäämme hetken omin sanoin.
We ask healing for people in Syria. Me pyydämme parannusta Syyrian kansalle. We ask that right human relations take place in Syria. Me pyydämme oikeiden ihmissuhteiden tapahtuvan Syyriassa. We call help into the immigration emergency on earth. Me pyydämme apua pakolaiskysymykseen maan päällä. We demand that the peace negotiations will start. Me vaadimme, että rauhanneuvottelut tulevat alkamaan. We call to the forces of restoration. Me kutsumme jälleen palauttamisen voimia. To the forces of enlightenment. Valaistumisen voimia. And the forces of reconstruction. Ja jälleen rakentamisen voimia for aid. Apuun. We ask the purpose of the soul of Syria to be established. Me pyydämme Syyrian sielun tarkoitusta rakentumaan. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. We see the Christ, the coming one in the heart of Syria. Me näemme Kristuksen, hän joka tulee Syyrian sydämissä. We see the light of Christ creating a unified, defending, protective wall of light around Syria. Me näemme Kristuksen valon muodostavan yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valoseinämän Syyrian ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahat teot. We see the light expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Me näemme
valon yhdistyen ja sulautuen naapurimaiden valon kanssa, and with the light of all the other countries, ja kaikkien muiden maiden valon kanssa. Visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill. Näe yhdistynyt hierarkian ja meidän taholtamme oleva ponnistelu. Uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon miesten ja naisten taholta. Let us see the Christ in the heart of every country. Näe Kristus jokaisen maan sydämessä. And his light continuing growing so that it finally includes the whole planet. Näe hänen valonsa kasvavan niin, että se lopulta kätkee sisäänsä koko maaplaneetan. Let us bless Syria. Siunaamme Syyrian. And all the other countries and the United Nations. Ja kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. And the effort for gaining the peace negotiations in Geneva. Ja tuo pyrkimys saattaa rauhanneuvottelut käyntiin Genevessä. Let us meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Syria. Levätköön Shambhalan rauha Syyrian yllä. Upon all the other countries and the United Nations. Kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. And upon the effort for the peace. Ja rauhan ponnistelujen yllä. Thank you again, our dearest friends, for your support and help. Kiitämme taas teitä, rakkaat ystävät, teidän avusta ja tuestanne. For tomorrow we have question marks. Let us see again if there is any emergency appearing. But if not, then we will continue with Argentina. Katsotaan, tuleeko huomenna jotakin hätätilannetta, koska nämä tilanteet vaihtuvat niin nopeasti, mutta jos ei, niin ehkä sitten jatkamme Argentiinan kanssa. But from now, namaste for tomorrow. We will continue at 5 p.m. GMT. Mutta muutoin namaste ja huomiseen kello 19.